No niin. Siinä toi on ihan suht koht hieno tai tommonen. On muuten yllättävän vaikeeta. Niinku nyt kun tuossa asetteli tota kameraa, niin ja aurinko paistaa tuolta, niin mähän on siinä varjo niinku edessä. Tai se mä itse varjostan sitä niinku tätä. Se niinku mun pitää mennä siihen sivulle, mutta sitten se heijastuu niinku aurinko häikäisee sit siihen pikkunäyttöön, että ei niinku tosi vaikea niinku saa, että miten tarkentaako se nyt varmasti siihen, ja se olisi hyvä aina niinku katsoa. Jotenkin en osaa puhua taas tänään, mutta elikkä ihan normaali päivä. Elikkä mutta niin, elikkä yllättävän luulisi, että sataa niinku kun tämmöstä videoa nyt katsoo, jaa, sen kun lykkää kameran vaan siis tuurilla, totta kai se voi mennä ihan kohille, tai niinku että tai onko se hyvin hyvässä koha niinku. Mutta sit niin, elikkä se ei olekaan niin helppo. En mä osaa puhua. Ja sitten ihan perkeleen matalalle. Tässä on, mulla on tää jalusta. Niin mä ajattelin, että no tää nyt on varma, tuski on liian korkea. Mutta itse asiassa, mitä se tässä tekee? Kamera on maassa, niinku ilman mitään jalustaa. Niin nyt sitten on vasta tarpeeksi matala, että se tulee niinku, ettei kuvata ylhäältä alaspäin. Ei se oo näin matalas kohte niinku. Ei se oo hyvä. Mut juu on. Ja harvoin muuten, oliks se viime karpessia, niin oliks se auringossa kuvattu? En muista. Mutta anyway, niin siis aika harvoin sieniä saa kuvattua näin, että se on ihan auringossa, ettei mitään varjo. Mitä? Harvoin, että se että varjo. Se. Saiks joku selvää tosta äskeisestä? Mä en ainakaan saa. Pitäisikö? Mä tein tossa äsken toisekin. Siinä mä puhuin jo. No puhutaan uudestaan. Haittaaks jos sanoo saman asian kaksi kertaa? Mä menen varmaan tuossa kebabilla käymään, niin vaikka onkin lihaton lokakuu, mutta eikös lupaukset ole tehty rikottaviksi? Ainakin poliitikkojen lupauksia, kun katselee, ja niin siitä tulee ainakin semmoinen fiilis, että lupaukset on tehty rikottaviksi. Elikkä niillä säännöillä sitten mennään itsekin varmaan, eikös niistä kannata pidä. Ei, nyt on liian vaikea lause antaa olla. Katsotaas mieluummin tätä, eikä puhuta nyt politiikkaa. Ei pilata tätä videoa nyt politiikalla. Lähtee viimeisetkin tilaajat, jos aletaan liikaa puhua. Arhinmäki on kyllä ollut aika hauska nyt tässä viime aikoina, mutta eiköhän se itsekin ollut 4 vuotta sitten aika jotenkin koomista sillä jotenkin, että itse ihan samalla lailla käänsin 4 vuotta sitten takkia, ja nyt te onkin sitten niin. Eikös hän muistanut, että mikä siellä osuu päähän? On kyllä hieno. Nyt on niin, elikkä en olisi tavallaan nyt jos menee syömään jotain, niin onko tämä hyvä ratkaisu hypistellä tällaista myrkkysientä, vai onko ne myrkyllisiä? Tai mitähän muuten, niin kuin kärpäsiäni on niin kuin tutun, niin kuin, siis niin kuin tunnettu sieni ja myrkyllinen, niin kuin oikein just semmos myrkyllisen näköinen, mutta onko kukaan ikinä edes syönyt? Siitä vaan niin kuin aina kaikki tietää, että se on myrkyllinen, mutta onko ketään niin kuin ihan käytännössä testannut? No niin, tuotetesti. No joo, ei. Siitä saisi kyllä varmaan niin kuin tilaajia tulisi varmaan.
Ei kyllä. En tiedä, amppu rulaa. Pitäisikö, eikö silloin ole niitä videoita, että sinä sanot, minä teen, jos sinne laittaisi, että syö, testaa kärpäsiä. Niin. Mutta eihän nämä, niinku, tämä on just nimenomaan niinku niinku päältäpäin just oikein semmoisen myrkyllisen näköinen, mutta onko se seitikki tai joku tommonen, en muista ihan tarkkaan mikä se nimi on, mutta niin se on vissiin mun mielestä kaikista myrkyllistä, että ei tää ole niin myrky, niinku, ei tää mikään myrkyllisin, pahan näköinen, mutta ei välttämättä. Seitikki saattoi olla, että se voi olla, että se oli aika semmoisen niinku neutraali näköinen, ei välttämättä näytä mitenkään ihmeelliseltä. Elikkä tavallaan petolle, niinku, siinähän se vaara, sehän on just vaarallista, kun ei osaa niinku varoa tavallaan. Vaikka ainahan niinku, eihän sieniä saisi varmaan syödä, aina pitäisi katsoa jostain kirjasta. Mutta just, että tää on niinku just semmoisen, just niinku jostain satukirjasta, oikein semmoinen hieno. Mä tykkään just, että on väärin, niinku ero selkeästi. Niinku isot värier kontrasti, suuret kontrasti. Ja sitten taas tää niinku vaikka tämmönen, tää ei oo niinku vähän liian niinku semmonen. Tai sitten vaikka tää keltainen, tääkin on niinku, tää ei oo semmonen oikein räikeen keltainen, että sen pitäisi olla, jos otetaan niinku pick, color pick, niinku sillä pipetillä otetaan tietokoneella väri, niin jos tosta nyt te tosta nyt otetaan pipetillä väri, niin ei se ole keltainen. Siis ihan niinku F, mikä on keltainen? Heksa. Toi heksa. En muista, mutta kuitenkin, että se ei varmasti ole lähellekään siellä keltaisen niinku keltainen niinku. Keltainen! Sano keltainen! Keltainen. Noin. Keltainen. Tavataan. Se puhuminen on liian vaikeeta, niin luetaan aapista. Seuraavalla videolla luetaan aapista. Opetellaan lukemaan ja puhumaan. Jotain mun piti vielä sanoa. Jotain noista sienistä jotain. Että on tossa huono. Huono olla. Vittu, muistuispa nyt äkkiä mieleen, ettei. Ja tulee muutenkin niin pitkä tästä sitten. Kärpäsiäni. Vittu, ei saisi ikinä alkaa jaarittelemaan noin pitkään, sit se unohtuu. Väri, ei. En muista. Kärpäs. Mitä väliä vaikka tulee pitkä video? Kärpäsiäni. Se lähti tästä. Se oli niinku jotenkin tästä sijännestä. Sitten se vaihtui se puheaihe ja se olisi pitänyt sanoa. Toi on kans hieno toi niinku tuolta. En tiedä miten se. Meneekö se ylivalottuukse niin, että se ei sitten se ole selvää? Tai no jääköön tohon sitten. Eli mä haluun nyt muistaa sen äskeisen. Tai sen joku jäi kesken. Sieni. Ei saa syödä sieniä. Ei muista. En tiedä. Ei tässä kyllä. En mä muista.